Tuomas Muhonen, nyt on tiistai-iltapäivä ja takana. Mikä on fiilis? No hyvä fiilis on, että huomenna on tiukka vääntö edessä, Jukurit vastassa ja lähdetään tekemään hieno ilta. Olit tänään tuossa Bakerin ja Virviön keittiössä, niin miltä se paikka tuntui? No ihan hyvältä, hyvä ajata siinä on vieressä. Toivotaan, että huomenna kulkee yhteispeli. Nyt keskiviikko on edessä paluu viime kauden kotihalliin, niin millaisin ajatuksin takaisin Mikkeliin? No, kyllä se tuo tietenkin lisäkipinää siihen touhuun, että entistä seuraa vastaan. Eikä siihen hyvä latinkin saada aikaa. Ja se on ainakin molempien joukkueiden faneille tosi iso peli, niin tuoksi pelaajalle jotain lisää? No totta kai se tulee. Että se fiilikentän ulkopuolella, kyllä se heijastuu sinne kaukalla. Että nämä varmasti molemmat yrittää joka paikassa täysin ja voittaa pelin. Eikö siitä ihan tiukka ja kiivas kamppailu tuu. Millä se vähän Jukurit kaatuu? No lähdetään siihen ihan samalla sykkeellä, kun ollaan pelattu nämä muutamat viime pelit. Ihan omaa peliä ja liikettä paljon kaukalla ja verkkotetterillä, niin eikä siitä auki.